No niin, nyt saan kuvattua tämän pikajuna 714 tulemisen tänne Mikkeliin, koska siinä 10 minuutin videon jälkeen, kun sain sen kuvattua, niin se videokin tosi uploadaaminen, tai sitten se meni tosiaan silleen, että se tiedosto ei tullutkaan jostain kumman syystä niin kuin sinne koneelle, vaikka mä molemmat videot, sen 10 minuuttisen ja sitten sen junankuvausvideon laitoin ihan normaalisti niin kuin pitäkin, niin sitten jotenkin se kuvausvideo se sitten hävisi jotenkin kummasti, niin en tajua miten se sitten silleen teki, mutta nyt en tosiaan saan kuvattua tämän pikajuna 714 ja sen valot tosiaan siellä näkyy. Ne näkyy siellä tosiaan ja valo on vihreänä niin kuin pitääkin, että en tosiaan siis vakituisesti harrastele junakuvausta, mutta aina välillä, niin kuin olen sanonut, niin kun tiedän kelloa, että milloin juna lähtee tai milloin saapuu ja tälleen näin, niin tietää tulla esimerkiksi tähän kuvaamaan tai sitten jonkin muualle junankuvauspaikalle, niin vielä ei kuulu oikein kunnon ääntä, vaikka se kohta onkin jo erittäin lähellä, mutta se näytti nyt pistävissä pitkät valot päälle. Ainakin minun, mitä minä näytti, niin se pisti pitkät valot vissiin päälle. Ja se veturin pitkä valohan on tosiaan, mitä minä luulen, se on tuo ylhäällä oleva kirkas valo. Ja siinä se tosiaan. Aha, korjaa onpas. Eipäs muuten. Korjaus tosiaan. Ei ollutkaan pikajuna 714, vaan sehän oli tavarajuna. Sen numeroa tosiaan en tiedä. En tosiaan tiedä sitä, mikä numero se on tuo tavarajuna, mutta matkustajajunan numerot muistan jotenkuten tälleen näin. Niin se luultavasti pysähtyy Mikkeliin, koska se sen verran hiljaa tästä ohi meni, niin valo eipä vaihtunut tosiaan vihreäksi vielä, eli sen pikajunan varmasti pitäisi kohta tulla, mutta eipä ainakaan tosiaan vielä näy niin. Katsotaan nyt, miten pian tuo tulee, että toivottavasti akku kestäisi sen kuvauksen vielä, että että lopetan kuvauksen tähän ja kuvaan sitten sen, kun sen pikajuna tulee, niin jatkellaan tässä odottelua.